4 nopeita kuljettajaa. Voittoon ajaa tänään Tuukka Hallia, mänttäläläiskuljettaja Mitsulla 2084. Nelarissa tänään yleiskilpailun nopein kuljettaja Tuukka Hallia 2084. Minkä olisit tuun kaustanut, jos on mukaan vielä? Kakkonen Jari Lammin sivu, Skoda Fabiala 20900. Oletko pitänyt tuotte jätkiä, että niitä päästetä kauaksi, vai tuutte suuskut tänne? Hei, älkää menkö kauaksi, kun ruuskutatte champagne tässä sitten koko yleisö netissä. Kolmas on Juho Mäkitammela, Mitsubishi Lancer E9, 20925. Siinä siis kolmen kärkinelareista. Tuukka Hallia, Jari Lammin sivu, Juho Mäkitammela. Kiitoksia.